Minkälainen alkukausi näin 3 ottelun jälkeen, mitä on jäänyt käteen? No niin kuin mainitsit, niin kaikkia vähän on jäänyt käteen. Tappio voittoa, 2 pinnaa, 3 pinnaa. Ja siinä mielessä täytyy ihan tyytyväinen olla, varsinkin sarja avauskierroilla. Oli meiltä hyvä peli ja meidän Sampo laadukas joukkue, kotijoukkue, aina vaikea siellä. Se oli hyvä sitten, kun katastrofaalinen. Minun ikinä sen pelin jälkeen uskon, että seuraava oli tai itse asiassa päiväisen välissä oli vaihtaa Kiettaa vastaan ja ihan kaoottinen peli. Ja tuli tietysti matkan varrelle. Isku vastaan semmoinen peruspeli ja 3 pinnaa oli hyvä siitä pelistä. Nyt katsotaan tänään mitä tänään on tiedossa. Niin, Vexve Areena on sitten näyttävänä seuraavaksi. Te olette myöskin voiton pystyneet täältä ottamaan aiemmin. Mitäs joukkuetta, kun ajatellaan perusrunko on säilynyt aika lailla hyvin kasassa, mutta joukkueessa uusi hakkuri Vladimir Seric tuolta Serbiasta. Minkälaisia hän on nuori mies vasta, minkälainen kaveri hän on ja oletko tyytyväinen hänen otteisiin? No joo, ihan niin kauan kun voittoja tulee, niin totta kai tyytyväinen pitää olla. On siellä työmaata vielä ja lupa odottaa varmaan parempaakin. Ja totta kai tämän lentopallossa niin se hakkuripeli on semmoinen, mikä monta kertaa vaikuttaa siihen, että joukkue voittaa tai hävii. Sitten aina kun ruvetaan pelaamaan NS-kovia pelejä, niin pitäähän se vuosissa olla. Et niin vähän tietysti on vielä historiaa ja pelejä nähnyt häneltä. Odotetaan aina parempaa ja katsotaan mihin asti heidän vitsit riittää. Muuten joukkueessa ei paljon vaihtuvuutta olekaan. Mitä sitten nuori keskitorjunta Aleksi Kaatrasalo? Ihan älytön määrä jo torjuntoja tässä vaiheessa 3 pelin jälkeen, kun 5-16 torjuntaa. Hän on varmastikin murtautumassa tässä lähiaikoina jo tuohon Suomen maajoukkueeseen. No joo, Aleksi pelaa nyt mun mielestä 3. hyvää kautta perän jälkeen ja torjunta on itse asiassa ollut se elementti, mikä meillä on tällä kaudella toiminut hyvin. Meillä on joka pelissä ollut hirvittävä määrä torjuntoja ja Aleksi on ottanut myös ison osan varmaan, tai mun toivon tietysti murtautuu ja mahdollisimman pitkään pääsee. Tietysti tiedän, että Köpi ja kansainvälisen tason valmentaja haluaisi, että olisi 50 senttiä pidempi pelaaja. Kansainväliset keskarit, niin vaatimus on rupeaa olemaan vähän yli 2 metriä ja Aleksi on vähän alle. Siinä mielessä, mutta me ainakin nautitaan tietysti hänen palveluksesta mahdollisimman pitkään. Tonnittainen mies pysyy meillä pidempään. Kyllä, Hurrikaani on myöskin tunnettu siitä aika aggressiivisesta aloitussyötöstä, eli sen varaan rakennetaan paljon, että saadaan sitten vastustajan peliä rikkiin. Kun katsotaan sitten näin tilastojen valossa joukkueittain, Valepa on tällä hetkellä aivan jäätävä ollut hyökkäyksissä, ja teillä taas aloitussyöttö on kulkenut erittäin mallikkaasti. No, Valepalla 3 voittoa, 9-0 tällä hetkellä eräsuhde. Saimaa Ollia vastaan todella hyvä esitys täällä ja joukkue onnistui laajalla rintamalla. Minkä verran olitte ehtinyt tutustua sitten Valepan peliin? 6 miestä Valepan rivistössä uutta, muun muassa nuori hakkuri Hollannista Sjoerd Hogendoorn. Paljonko olette ehtinyt sitten tutkia hänen otteitaan? No ihan saman verran kuin kaikki muitakin vastustajia vastaan. Pari peliä nyt Valepan viimeistä peliä on kattonut ja se nyt hirmuisesti tietysti Valepan kuusikossa tästä muutosta tapahtunut. Aho Juha on tuttu pelaaja, menneet ja ajat jo liikaa. Tosiaan vähän sama tilanne, että meillä uusi hakkuri tähän sarjaan ja siinä mielessä ihan mielenkiintoinen. Ja videon perusteella asiat voi näyttää ihan eri tavalla kuin nyt taas livenä. Ehkä helpompi sanoa tämän pelin jälkeen sitten hänestä mielipideen, mutta on ollut hyvä ja tietysti kätisyys tuo aina pienen haasteeseen torjumiseen. Kyllä se tuo toki sen torjumiseen, mutta myöskin sen joukkueen omaan peliin, eli passari, kun opettelee sitten taas passaamaan vasenkätiselle hakkurille, se tuo vähän muutoksia. No sitten pakko mainita, että Valepassa kuitenkin ehkä pelaa joukkueen paras yleispelaaja, koko liigan paras yleispelaaja, maajoukkueen mies Olli Kunnari. Olli Kunnarillahan niitä temppuja riittää niin paljon, että itsekään pysy laskuissa mukana. Varsinkin Saimaan voiottelussa nähtiin kyllä sellaisia kikkakolmosia taas, että voi sentään, minkäs verran Olli on teidän pelisuunnitelmassa mukana. Onko Olli Kunnari se joukkueen ehkä vaarallisin pelaaja? No joo, se on varmasti vaarallisin pelaaja. Kaksipiippunen asia. Jos liikaa Olli vartioidaan, niin sitten pääsee muu ryhmä rällästään ja sen verran laadukas joukkue. Joku joskus pelaa niin, että antaa Olli tehdä mitä haluaa ja keskitytään muihin ja se voi olla ihan yhtä hyvä tie voittoa. Olli on
on monipuolinen ja haasteellinen pelaaja, se on selkeä ja on joskus ollenkin vasta onnistuttu sen. Niin, kyllä se näinkin tietysti on. No sitten joukkueen pitkäaikainen libero ja pitkää lentopallokenttiä kiertänyt Jesse Mäntylä tänään poissa kuumeen vuoksi. Näin se on ja joukkueessa on nostettu sitten Loimaan Jankosta Henri Kartano liberoksi. Millä tavalla se vaikuttaa tänään sitten Hurrikaanin peliin? No sekin nähdään ihan kohta. Mä just tuossa sanoinkin pojille, että enää tänään on liigaennätys, kuinka monen eri libero pystytään voittaa lentopalloottelua. Meillä on nyt jo Kasimir Vuorinen pelasi iskupelissä, on tuolla Guardaneella. Loimaan Janko kasvatti myöskin ja oli syyslomalla, niin Jesse on pois kuumeen takia. Tapana ollut tähän kohtaan kautta. Sama oli viime vuonna, eli se oli 5 viikkoa kuumeella ja nyt se alkoi taas. Niin nyt on sitten mahdollisesti tänään 2 eri liberoa, sitten meillä olisi 4 liberoa ollut tällä kaudella. Tavoitteena saada tusinan verran liberoita ja niille kaikille voittaa ottelua, niin tehdään varmaan lentopallon historiaa. Kyllä. Niin se menee, eli vähän tietysti loukkaantumisia ja muita esteitä on tässä pelaajille. Alkukaudesta vielä on varaa toki hioa niitä kuusikoita kuntoon ja sitä parasta pelivirettä totta kai Hurrikaanin tavoitteena ehdottomasti olla tälläkin kaudella mitaleilla. Sitten vielä lyhyesti, mikä on se ase, millä Hurrikaani tänään pystyy Vekstöääneltä pisteen hakemaan? No ne oikeastaan tuossa sanottiin. Hyvä syöttö pitää olla ja sitten sen torjunnan pitää toimia. Kun on noin laadukas joukkue ja hyökkäysvoimainen joukkue, monta hyvää hyökkäjää. Kyllä nämä 2 elementtiä pitää olla erittäin hyvässä kohdassa. Mutta on ne tähän mennessä ollut, niin toivotaan, että jatkuu sama linja. Selvä, nyt antaa aplodit Ville Kakko, Hurrikaanin valmentaja. Onnea teille myös joukkueelle. Kiitoksia.